rukoilla sinua, Herra, niin me saamme jättää itsemme ja Markun saamme jättää ja koko perhekunnan ja me saamme Pertin ja perheen ja Annen ja Olavin ja Riikan ja Juuson ja Kirsin ja Maurin ja Miran ja Miikan. Ja Pertin mukana on Paula ja Heimi ja Patrik on päässyt pois. Mutta kiitos Isä, että sinä hoidat myöskin Anneli mummin ja Tupu mummin ja sinä tiedät mitä me tarvitsemme. Herra, armahdathan meitä. Annathan meidän oikein kokea pelastuksen varmuus ja riemu aivan jokaisen kohdalla. Ja siunat meitä tässä ja siunat kaikkia meidän rakkaitamme ja heitä, joiden puolesta olemme luvanneet rukoilla. Isä, muistathan pelastusarmeijan kaikki johtajat ja Suomen ja Viron johtajat. Ja kiitos Herra, että sinulta riittää apua ja armoa aivan jokaiseen asiaan. Kiitos, me saadaan jättää itsemme ja toinen toisemme ja tämän päivän kaikkien asioiden, Herra, sinun käteesi. Tapahtukoon sinun tahtosi kaikessa. Anna meille rauha ja anna meille ilo ja rakkaus. Amen. Hienoa. Ihan vähän ehkä kahvia sisäistä. Itsestä osuusko? Onko noin itse tehty vai? Ei ole. Rokko tuli sieltä viikistä ne oli pienempiä. Tuli, joo, se on vasta. Okei, no niin, joo. Niin se on Samalla käytävällä. Mun voi tässä on huoneessa. Joo, ja sitten joo, tuon tekevä palveluja just Tallinnassa ollaan. Niin sit voit sanoa, että hei, sun serkku on professori se ja se. Se voi katsoa. Ei, se saa olla. Minkäs ikäinen nyt Riikka on? Arvaa. Onko se 20? Ei. 42. Älkää. aikuinen jo. Kato meidänkin pojat. Aikuinen nainen. Niin, kato kun meilläkin on vanhempi poika, joka 26. Tukevasti keski-iässä. Niin jo. Tullaan huomenna Anna-Liisa sitten pelaamaan, kun Herran lämpöiset onnen toivotukset. Mahtava luonnon. Anna-Liisalle Ulla, Satu ja Inna. rakkaudella Satu. Ei ollut. No kato kun mulla oli se Ullon kuva tuossa, niin pistä se silleen, niin että se näkyy sieltä. Joo. Joo. Ja tämä sinne. 1.3. Kiitos. Ja niin. Mä sulle laulassan, on onni suurin parhain, kätketty Jumalaan. On onnen ohjat hällä, ja siksi toivonkin. Parhaimman onnen sulle, hän suokoon armoisin. Hän antaa avun koittaa, vie kautta varjojen. Hän antaa onnen päivän, myös hetket tuskien, kun taivaan Herran huomaa, vain kaikkinesi jäät, niin onnen valtavimman tietästä kerran näet. Onnea äitini! Mä en voinut sille mitään, että itku.